Gotham Cityä suojelee Batman, mutta Vantaata Pekka Luesampi Y-mies, todellinen Fatman. Yksi osuma, niin Batman tippui näin. Pam! Bagaboom! Ja me voittaa aina. Terve! Täällä Etelävaltiolle supersankari Pekka Y-mies Luesampi suoraan etelästä. Ensinnäkin haluan näyttää Dorkalle palan. Olkaa hyvä, sinne Dorkalle palan. Ja tosiaan me sanoa että tätä miestä ei mikään turrit eikä hurrit voita, sillä yksi osuma, niin te olette pelkkää voita. Hanskan minä rasvaan tällä herkulla, eli suoraan paistin rasvalla, vetämällä suuhun, nam. Kyllä se hanska sillä luistamaan lähtee, se on pitkäaikainen voin käyttäjä. Kyllä, tällä se lähtee. Jos ihmettelee, miksi mun nenä on vinossa, se on mun kommunistipuoli vasemmalta ja hampaita puuttuu sen takia, koska on purru niin paljon jenkkisoltua, koska olen Etelävaltioiden supersankari.